Miettucelli, unelma elämä Piemontessa. Miettucelli, unelma elämä Piemontessa. Mä sanoisin, että nämä menis helpommin kaupaan ehkä ihmisille, jos ne laittais nuo hintalaput. Se on pärästä kertoimin mukaan. Pikkasen näkyy noita madoria. Tääkin voisi olla, mutta jotenkin musta tuntuu, että sinne kävisi ehkä tommonen pyöriä paremmin. Siinä olisi hyvä tommonen pyöräteline, tommosen mä tarvisin. Missä pystyisi huoltaan pyörää. No ei niitä kauhia useasti tuolla. Ei, se kato jos aletaan vuokraamaan niitä pyöriä, niin tarvii koko ajan jotakin pientä, tai sitten ne voi pestä tossa. Olisi vieläkin tuo taulu tuolla. Niin on tuo naista. Olisiko tää hieno? Tuo peili ainakin tossa oli tosi hieno tää. Aika pieni, mihin sä sen laittasit? Me tarvitaan niihin vuokra-asuntoihin, kylppäreihin todennäköisesti jotkut ollut. Tultiin pihahommiin, niin täältä Pekka saman tien tupsahti pihapiiriin. Se yleensä nykyään kuulee, milloin me ollaan ulkona ja tulee tähän meidän kanssa, mutta meillä on nyt semmonen mysteeri, että me ollaan pari kertaa, kun ollaan lähdetty tästä talolta, niin autolla ajamaan ja tuosta menee tommonen mutkainen tie, niin tuolla alempana roskisten luona on havaittu, että juurikin Pekan näköinen kissa tulee täältä meidän talolta päin. Toisella kertaa tuli kattoon, kun vietiin roskia ja toisella kertaa tuli tien yli auton eestä. Mutta sitä on vaan mietitty, että lähteekö hän tosissaan meidän auton perään, kun lähtää ajeleen ja kuinka nopeasti hän ton pusikkarinteen tulee sitten tuolta alas, kun autolla käydään semmoinen lenkki tuolla S-mutkaa ensin, niin voisiko olla niin nopea, että ehtii sinne sitten. Eilen saatiin siivottua tää terassi tästä tavernasta. Tässä ei ole nyt mitään muuta kuin noi Pekan tavarat. Antako kalaa ja rapua sinulle? Jaa. Käy.
Niin kuin että sille pitää se punkkilääke nyt ainakin pystyä laittaa sinne niskaan, niin kuin se sanoi. Niin. Eihän ollut pahaa, kun vähän sua silitteli. Täällä on meidän puuvarasto. Ja sitten tässä on pikkusen tämmöstä jotain jäänyt. Mutta sitten täällä olisi tämmönen jykevätekoinen koirankoppi. Niin tätä on nyt mietitty Pekalle. Niin saatais tänne hänelle lämmin paikka. Mutta ensin pientä raivausta. Täälläkin näyttää olevan kaikenlaista. Täällä on ihan loputon määrä kukkapurkkeja. Tai jotain puutarhapurkkeja. Täällä on innokkaasti jotain kasvateltu. Me laittaa talteen ja käyttöön. Mitä sä oot mieltä näistä ämpäreistä, mitä on näin? Koska näissä on aina vielä vähän multaa jätetty kaikkiin pois. Tai sitten ne on maatunut. Niin. En mä tiedä. Siis niitä varmaan voi käyttää kasvatusämpäreinä, jos haluaa itse tehdä joskus jotakin. Niin, no näähän on lähinnä jollekin puille. Niin, no noilla ne on tullut varmaan. Mutta en mä niitä tässä halua säilyttää. No, pitää miettiä niille paikkoja. Niin, sitten tämmösiä, mitkä on ihan tämmöstä kertakäyttöä tai tämmöstä, niin laittaa tiedotusta. Joo. Työkalujen varsia. Niin, no nyt se niinku levenee sinne ylöspäin. Niin ota vaan se teleskooppi ja vedä vielä sillä. Ja sitten se levenee vähän sinne taaksepäin. Ja sieltä ei pääse kattoon. Niin sun pitää varmaan silleen etuviistoa sillä ehkä leikata sinne päin. No onko ollut hyvä työkalu? On tämä ollut vähän näköinen. No aika korkealle se yltää. Niin kauan kun se pysyy vihreän näköisenä, niin ei ole liian kynitty. Niin minusta siitäkin sais alhaalta ottaa niinku pois. Jos sä tuut kauemmas seisoo, niin sä näet sen alalinjan sen varrenkin avulla. Että missä muualla on alaoksot. Täällä on kuule semmonen rautakangen tapainen sulle. Löytyi tuolta grillin takkaa. Halutaanko me käyttää tota johtua? Letkua. Haluatko sinä jyssätä sen Minkä? letkun? Aha, sen. En mä tiedä. Kyllä kai periaatteessa. Menisiköhän se paineppesuun? No varmaan kaikki menis täällä painepesuun. Tähän pitäisi saada semmonen tulppamallinen johto. Ei oo kyllä minusta semmoista näkynyt. Ja kaikki on nakeltuja roskia pitää olla. Eikä tässä ole rymmyytyksessä mikään käärme täällä vajaile ennen. Kyllä sillä voi olla.
tuntuisi, että se olisi tällä rymmyytyksellä häipynyt. Oisko? Tää on vähän tämmöstä silikkua, oikein saa otetta. Niin on, ei oo mitään älyttömän isoja. Oiskohan nämä hienoja malikosta? Ainakin nää tuoksuu ihan. Ei meillä ole maljakoita. Ai niinkö, ei saanut ostaa tänne. Ei saanut ostaa niitä. Turkkoa se. Se oli kyllä ruma. Vähän lähtetään. Köynnöstäkin. Se on niin justiin. No seuraavaksi tarvitsi sen lehtikompostorin, kun minä haluaisin haravoida ton pihaa. Ei mitään paikkaa mihin laittaa. Nää nyt varmaan voi olla hetken tässä jäässä. Ne kuivuu ja sitten rakennetaan, kun saadaan se laite. Niin. Ja meidän pitää ottaa vielä se naapurin puoli leikata. No. Ja pitääkö se varmistaa tonta? Joo. Mitä nuille tehdään? En näe. Tää polttaa, kun saadaan tuolla ulkoista. Pamput. Vai voitko ne kuvailla tuonne noin? Laitatko nuo sinne jäteessä? Siinä on yksi semmonen palanen, mä en tiedä, se on vissiin marmoria. Tää on tehty jykevä koirankoppi. Mispä sä on ollut iso koira? Betonista. Tuleekohan pakkoa olemaan? Kato miten iso hämähäkki tuli tuolta. Noin suojattaa tähän. Kiva. Minusta se on semmonen hyppyönä. Saako sitä ärsytä? Saattaa hyppätä sinne maahan. Tää haluat mennä tonne takaa. Katoppa. Haluatko sä liikkeellä sen jollain etäällä? Ei. No kun meidän pitäis tässä pystyä tekemään. No se menee No, mutta se tuli tuolta kopista, niin ei se ole hyvä, että siellä on kissalasta. Se on sinne takaisin, jos se on sen paikka. Kissa syö sen. Se on kummempi homma. Se on kohta jommankumman niskassa, kun se tuolta köyhtyy. Koirilla niin siinä ei tullut tuossa. Tarvitko tämmösiä? No. Täytyypä se alempi voidaan säästää. Tähän käy tämmönen lauta. Joo, mikä se päällimmäinen? Tää on tämmönen tässä kiekuvalikoissa. No niin, tämä on säästänyt, että jos kasvatellaan jotain, mutta nekin viedään sinne autotalliin.
omia. Mä olisin niinku tänne menossa. Mä tiedän, mutta koska se on se selkä. Saatko sä nostettua sen yli? Täytyy sanoa, että nyt on raskasta. Pitääkö ottaa tähän hetkeksi? Häh? No tyyli. Mä nyt jaksan. Jos sä et. No ote nyt. Pyssyykö? Pysyy. Noniin. Nyt on tää tasaanteella. Mietucelli, unelmaelämä Piemontessa. Mietucelli, unelmaelämä Piemontessa.